Pikkurykäisy vielä. Ja EK5. Kaksikymmentä. 15. 10. Oikee K, 200. Pikkunyppy, 7. Pikkunyppy, 6. Vasen helppo, 7. Nyppy 120. Nyppy sido 8, oikee helppo. Nyppy sido 8, oikee helppo. 201. Nyppy 7. Pikkunyppy ja nyppy oikee helppo. 8 sieltä. Nyppy oikee eri loiva alku, sumppu, jatkuu vasen nopee. 5. Oikee helppo, jatkuu oikee eri. Ja vasen eri lyhyt. 2. Oikee lyhyt, 5. Vasen eri miinus. 5. Vasen helppo lyhyt. 3. Oikee lyhyt, 7. Oikee helppo. 6. Pikkunyppy, 7. Pitkä nyppy, 2. Vasen täys, 121. Vasen K, 120. Oikee helppo, kirraa lopus. 5. Nyppy vasen laita, 5. Pikkunyppy, 7. Vasen helppo yli, 3. Pikkunyppy, 4. Vasen täys ylös, 5. Oikee helppo, 7. Vasen eri lyhyt ja oikee helppo. 4. Oikee helppo yli, 5. Huomio, oikee nopea jarru alas. 120. Vasen eri miinus, 120. Vasen helppo ylös, 5. Nyppy, 6. Oikee helppo, 5. Pikkunyppy, 5. Nyppy oikee laita, 150. Nyppy sidos, 201. Pikkunyppy, 7. Nyppy, 5. Vasen K, sumppu. 2. Oikee helppo ja vasen lyhyt ja oikee lyhyt ja vasen lyhyt. 3. Oikee helppo, 100. Huomio, oikee nopea sumppu ja vasen K. Oikee nopea sumppu ja vasen K. Auto käyntiin. 4. Vasen lyhyt, 3. Oikee helppo, 120. Vasen eri, 5. Nyppy oikee laita, 100. Vasen helppo ylös, päältä jatkuu vasen helppo. 120. Vasen eri, pirun pitkä lopus yli. Ja oikee eri. 5. Vasen K. 5. Nyppy ja oikee eri lyhyt ja vasen lyhyt ja oikee nopea risteys. Oikee lyhyt ja vasen lyhyt ja oikee nopea risteys. 120. Oikee täys, 350. Päältä vasen helppo. 5. Pitkä nyppy, 7. Oikee helppo pidä ja vasen helppo miinus. 181. Oikee 181. Oikee helppo jatkuu, oikee helppo. 5. Vasen helppo miinus, 120. Pikkunyppy, 120. Vasen helppo
vasen helppo, 100. Oikee eri pirun pitkä, 5. Hienosti menee. Vasen helppo lyhyt, 100. Pikkunyppy, 100. Vasen helppo, 5. Oikee helppo alus yli, 220. Vasen K plus, 150. Oikee helppo, 150. Ja maali. No niin. Tuohan ehkä tuntuu melkein, että tuli tullut parhaiten. Tuli ehkä ihan jo.